Hyvää päivää, Harjuniityn koulu. Tänään äänessä Janette ja Viktor. Keskustelemme tänään monista erinäisistä aiheista. Janette, aloittaisitko tosta? Tänään meillä on aiheena kevätlukukausi ja sen myötä valtaan Yhdysvalloissa noussut presidentti Donald Trump. Ja se, kuinka me kaikki ihanat ysiluokkalaiset lähdemme täältä pois. Joten siis tarvitaan uudet juontajat tälle podcastille ja jossain kohtaa tulee semmonen Forms-kysely sitten Vilmaan ehkäpä, jossa saa sitten sanoa, jos haluaa olla juontaja. Joo, ja muuta sen semmoista. Joo, onpa hei tosi kiva nytten taas pitkästä aikaa puhua teille täältä, vaikka te ette kukaan minua silleen niin kuin fyysisesti oikeasti näekään. Mutta aloitetaan nyt vaikka siitä, että kevätlukukausihan tosiaan alkoi, oliko se 8. vai 6. päivä? 6. ehkä. Veikotaan 8. päivä. 8. päivä alkoi kevätlukukausi, voi sitten vaikka leikata tai äänittää päälle, jos menee väärin. On ollut tosi kivaa, todella antoisaa, rakastan kemiaa ja silleen, mutta nyt tosiaan kaikkien suruksi se vanha mies nyt sitten tuli presidentiksi. Mulla on ollut asiakkaana pari samanlaista vanhainkodissa, mutta ei voi mitään. Amerikkalaiset on amerikkalaisia, ne on vähän sellaisia omalaatuisia heepoja. Joo, itse en kauheasti omia poliittisia mielipiteitä jakele, koska aina joku pahoittaa mielensä. No niin, eli siis kukaan ei tykkää Trumpista, se nyt on selvä. Niin toivotaan, että se mies nyt ei sitten niin kuin saa mitään dementiakohtausta ja painele punaisia nappeja. Tosiaan seuraava aihehan meillä on, että me lähdetään täältä koulusta tonne suuriin kaupunkeihin uusia elämiä viettämään, nauttimaan elämästä ja korkkaamaan uudet koulukirjat. Ei mitään sen ihmeellisempää korkata. Ja sen myötä tarvitaan uusia juontajia. 2 kappaletta. Mieluusti eri sukupuolten edustajat ja toisiinsa hyvin tutustuneet henkilöt. Tulee 2 sukupuolen näkemykset. Ja Forms-kyselyllä heidät hankitaan. Me sitten tullaan teitä haastattelemaan, että varautukaa vakaviin ja vaarallisiin tilanteisiin. Kiperiä kysymyksiä. On todella vaikeita. Mikä on sun lempiruoka? Siis aivan vaikea. Todella kinkkinen kysymys. Joo, no tälleen niinku itse haluaisin omasta elämästäni kertoa, että oon varmaan niinku 50 kertaa häntäluuni murtanut tuolla tappojäillä. Älkää kaatuko, naiset ja lapset ja miehet ja mummot ja papat. Ja muun sukupuoliset. Totta kai, ei sovi unohtaa. Donald Trump unohti ne jo, niin meidän ei tarvi enää. Älkää liukastuko, älkää kuolko, älkää jäällä liukastelko, ellette sitten niinku harrasta tällaisia jääpelejä tai muita luistimilla harrastettavia lajeja. Oliko meillä jotain muuta? Ei. Eikä? Ei. Kerro nyt omasta elämästäsi mulle jotain, kun mä tässä omat kuulumiseni kerroin. No, itse en murtanut häntäluutani. No, ole onnellinen. No, mulla on nostolenkkari. Joo. Niin. Sä oot lukenut paljon kirjoja. Monta kirjaa oot lukenut tänä vuonna? En itse asiassa yhtäkään. Ai. Että joo. Mutta joo, me voitaisiin tähän nyt lopettaa. On ollut hauska tuntea teidät. Nähdään taas ensi kerralla, jos nähdään. Or not! Bye bye!